No niin, Mooses, tunnen sinut. Mistähän tässä on nyt kysymys? Ramses, katso. Mitä näet? Mahtavamman Egyptin kuin isäni aikana. Minä näen muuta. Mooses, sille asialle en voi mitään. Minun on ylläpidettävä muinaisia perinteitä. Isäni jätti minulle kruunun taakan. Etkö vieläkään ymmärrä, mikä Seti oli? Hän oli suuri johtaja. Hänen kätensä tahrintuivat lapsien verellä. Orjien. Minun kansani. Enkä voi enää katsoa, kun he kärsivät. Sinun takiasi. Joten olet täällä vain heidän vuokseen. En tunne sinun jumalaasi. Enkä aio päästää kansaasi. Ramses, pyydä, kuuntele minua. Minä en ole heikko lenkki. Kerro kansallesi, että tästä edessä heidän työmääräänsä lisätään. Kiitos sinun jumalasi. Tai kiittäkööt siitä sinua.